Helmalla hitti on tuossa hajon. Leimauksen helvetti auki tuosta. Tässä leimata uudelleen. Terve vuo. Leimaus aina niin ja sitten ennen kuin pysy pias. Puuruuvit niin monen mitä puilta vettä kiinni, niin silmällä sit pian. Joo, nyt on tullut taas tuota vähän katsojapostia pikkisen, niin kun katsotaan nyt jäljelle. Siinäpä on jännän näköinen kortti, tuommoinen. Teneriffalta on Teneriffa. Jännittävän näköinen kortti on. Saa lukea ja näyttää. Teneriffa Islas Kanaari. 6.2.20. 6.2. Tänä on 18. päivä, eli 12 päivää on ollut reissussa tämä kortti. Hola vuon. Helteiset terveiset täältä kaunilta Teneriffan saarelta. Hyvin on Titsikalta näkynyt sinun videot täällä. Siellä asti näkyvät. On se Mä netti niinku kutistaa muolimmoa, jotta niinku enpä sanotaan meikälänkin, sanotaan 20 vuotta kas sitten tai 30 vuotta, vielä vähemmän 40 vuotta sitten arvonnut, että minun turpa näkyy niin mua toisella puolella mua palloon. Näin se on tämä tekninen, en nyt tässä yhteydessä puhuisi niinku kehityksestä mitään, mutta onpahan nyt kuitenkin, että tekninen edistysaskel, kun minun turpa näkyy vaikka missä. Teknistä etumatkani. Joo. Siellä kahtovat. Hellettä pidellen Marjutta Henkka Liedosta. Liedosta on hieno postimerkkikin. Sieltä on tullut. Olette varmaan jo kotosella. Mutta tosiaankin Teneriffalta on. Taitaa olla sen. Onko se suor Teneriffa vai? Ei se ole mua, ei ole. Teneriffa se on suorta. Onko se Kreikassa vai Turkissa vai? Mikähän se on se Teneriffa? Kreikassa taitaa olla. Tai siellä päin tuolla niin kuin etelä. Sun käteni osoittamaan suuntaan, siellä on Teneriffa. Sieltä se löytyy, kun tarpeeksi pitkälti mennään. Joo, kiitoksia vuon. Sitten on tullut Mennään jo eilissä iltana jo hädissän aukasin, eli Hannun koneelta on tullut Joensuusta. Eli minähän viime vuonna kävin tuolla Hannun konekornerin konepäivillä silloin maaliskuuta. Nyt on tuossa, kun Hannun konekornerissa on konepäivät on 20.–21.3. on järisyttäviä erikoistarjouksia, löytönurkka, uuden palvelukokonaisuus. Siellä on Dawsonin kaivuria ja Polovelan papahtajia, jotka ovat hernekkaa keittiö niin kauan kuin riittää koko tapahtuman ajan makkaran paista. Siellä on ja arvontoja on ja ja siinä oli kirjan mukaan. Tosiaankin minä viime vuonna sitten kävin täällä. Käyttiin silloin tuon lemmetyisen Hannun kanssa, niin Hannu lähti tien liettariksi. Itä-Suomen isoimmat konepäivät, 2020 ja Hannun kone 30 vuotta. Luetaanpas tämä, tässä on tämä, tästä ilmineera. Hannun kone Kornel juhri. Konekorner juhlii maaliskuussa 30-vuotista taivalta. Tämän kunniaksi jo perinteeksi muodostuneet Itä-Suomen isoimmat konepäivä 20-21. päivä maaliskuuta ovat entistä isommat. Se on perjantai- ja lauantai-päivä. Konepäivillä esiintyy vuokrakorner, uusi palvelukokonaisuuton, josta saat vuokrattua maanrakennuskoneita, lisälaitteita, peräkärryjä ynnä muuta järeää kalua. Sieltähän saisi vuokrattua kaivukoneenkin. Aikoinaan nimittäin sitä vuokrausvaihtoehtoa kahtelin.
kun oli tuon lammen kanssa. Mutta se vuokraaminen vähän hankala, se on kuljetus tullut jo aika paljon. Ja sitten se pitäisi tiettynä aikana rykästä se homma, niin RH on nyt sitten. Jos vuokrat maanrakennuskoneet lisää laitteita, peräkärryjä ja muuta järeää kalustoa. Samalla voit tutustua uusiin duusaneihin. Esillä ovat ainakin malli TX170V5, TX235LCRD5, TX160HLC5 ja DX225LC5SRL. Esillä olevia koneita tarkennetaan vielä lähempänä konepää. Pesukoneen automaattinen raskaan kaluston pesulinja Tammermatic Rahterit RU:n kanssa esille. Monimerkki huolto, raskaan kaluston huolto ja varustepalvelut, varaosa ja huoltopaska, hydraulikka pihi. Konepäivien ajan järisyttäviä tarjouksia, löytönurkka. Teillä on noita aika paljon noita kohtaan jättää tuon. Sillä on noita, otanpas tuon, niin tuosta. Noin. Joo. Sitten tähän henkilökohtaisen osa. Kiitokset vieraille Justiina, Paulahan tämä on. Eli tosiaankin viime on siinä, minun kuva on siinä. Minä olen tuossa keskellä, karvahattu piässä on. Joo, kiitoksia kuvat. Minä panen tämän muistojen galleriin ja muistojen arkistoon panen tämän kuvan. Sitten terve vaan, sitten on henkilökohtainen. Minä luen tämän varmaan voipi lukkettamaan. Täällä on voip kivi. Niin. Terve vaan, no terve. Terveiset tältä sateisen harmasta Joensuusta. No on kyllä harmota, tielläkin pitää sanoa. Savottaa olet tehnyt kovasti ja lumita paremminkin imeke ei ole tänä talvena riesanaa ollut. No ei ole, kyllä siinä mielessä on hyvä. Pakkasta kun olisi ollut, niin olisi vähän parempi, niin ei olisi, mutta ei se ihan hyvä talvi ole. Niin kuin pari viime talvehan on ollut heille hirveästi lunta, helvetisti suoraan sanottuna lunta. Nyt on kyllä tosi hyvä, vielä vähän aikaa jatkuu. Tänä aamuna soittelin Metsäliiton miehelle, niin maaliskuun alakkuun kerkii vielä mitatanne puu, niin kerkin vielä tuon kuvion niin tehdä. Mutta hyvin taitaa kuitenkin maapohjatraktoreita kantaa. No se on noin kovia maita, niin kyllä se noin. Se ei kuitenkaan niin monta kertaa joudu ajamaan, niin se aika hyvin se kantaa siinä. Kun välillä on pikkusen jäätynä, niin se traktoria kantaa ihan hyvästi. Mehtäkonneilla varmaan on, raskailla konneilla, niin on sitten niin jauhaatuu varmasti. Paljon arviolta jo puuta pinossa. Pinossa on puita varmasti. Kyllä varmasti, jos energiapuut lasketaan, niin toista sattoo mottia pitkälti. Uskaltaisin väittää näin, mutta en osaa tarkempaa sanoa, mutta on niitä enempi on kuin viime vuonna. Joka tapauksessa minä keväällä vielä teen energiapuuta lisää sitten. Tai yritän, koitan. Ja on ajamatakki on vielä aika paljon energiapuut, suuri osa ajamata on tuolla metässä, kun minä arvelin, että minä ajan keväällä. Joo. Videoita putkahtaa ulos tasaiseen tahtiin ja hyvää niin. Edelleen on mukava seurata touhujasi. Sitähän jo melkein ehtii ihmettelemään, jos sattuu muutaman päivän radiohiljaisuus, että mitähän nyt Kosulassa tapaa. No kyllähän nyt aina tullo. Varmaan joku miettii, että vähän liikkuukin, mutta en tiedä. Aina kun tullo niitä sattumusjutujuuta, niin miksi ei? Kuka kahtoo, kuka halluu. Kuka kahtoo ja kuka halluu kahtoo, kuka ei halu. Kahto, niin se ei sitten halua kahto. Meillä välähti tuossa mieleen yksi valokuva, joka meni meiltä jäädä kokonaan unohtuksi. Nyt se on mukana tässä kirjekuori. Kuva on viime vuoden konepäiviltä, kun kävit meillä vieraana ja oikein nimikirjoituksella varustettuna. Ole hyvä. No kiitoksia ja kiitoksia tytöille sinne. Joo, siellä tuli käytyä. Ihan mukava oli käydä, isoja koneita. Tänäkin vuonna pidämme konepäivät maaliskuussa. Olette isäsi kanssa sydämesti tervetulleita konepäiville tutustumaan uusiin doosaneihin ja muihin palveluihin.
sikäli jos aikataulut antaa teille myöten lähteä Joensuussa pyörähtämään. No entä isästä olisi sanonut, että isä ei kyllä jaksa lähteä niin pitkälle reissulle. Mutta katsotaan nyt, perjantai-päivä todennäköisesti ei käy silloin. Nyt mennään mulla, en ole, silloin oli viime vuosi sitten, olin talvilomalla, mutta nyt on talviloma on jo männä. Pari viikon päästä on talviloma ja 21. päivä on se, 20-21. päivä on tuossa konepäivät. Niin näinkö se oli, näinhän se oli. Niin 20, se on ehkä se lauantain, niin, mutta katsotaan, en ole se on vielä lukkoon lyvän mitta. Mutta katsotaan. Sinulla on hieman murheita hydraulikkaletkujen kanssa. No niinhän nyt on Wordista mennä ja nyt on tuosta niin mennä. No tuon sain te, nyt on osat tuohon kourakuormaan mennä. Jos tulet meille konepäivillä käymään, niin otahan muutama tarpeellinen hydraulikkaletku malliksi, niin tekaisemme sinulle varastoon muutaman uuden letku. Käytössämme on varmasti laadukkaita kestävät Bridgestonein hydraulikkaletkut ja liittimet. Joo, no ainakin Wordiin niin pitäisi tietää nyt. Voisi olla Wordissa niin vaihtoa ne nostoaisoinen letkut melkein kaikki. Se nyt on kaksi onnista männä ja ne on kyllä hapertunut ne entiset. Ei kyllä tehtä jeliitä sanoisin. Niin tietäis niitä. Mutta katsotaan. Jos tulet käymään, niin nähdään silloin ja rupatellaan sitten lisää. Terveisin Iiro ja Hannun kone Oy väki. No ne. Kiitoksia kutsusta Hannun koneelle ja katsotaan. En osso vielä sinne on kuukausi. Reilu kuukausi aikoo vielä osso sinne asti sanoa, että onko elossakka ennen, mutta katsotaan. Kevät tulee hyvät kelit ajella autollakin, niin katsotaan, vaikka merrulla lähti sinne. Mutta palataan asiaan sitten lähempänä ja äkkiäkö tästä Joensuuhun reilu tunti, niistä olisi Joensuussa. Mukava, viime vuonna oli niitä uusia koneita, kun saisi kaivua, niin sitten ihan vähän tuonne kokkeille, miten herkkiä ne on. Tai terveisiä sinne Hannun koneelle ja katsotaan ja palataan asiaan. Joo, tai semmoista. Tätä kirjoittaessa on kello 11.15. Katsotaan, mitä sanoo laadukas ja lahjomaton ja laadukas rojekello. Sanoo, on 20 yli itse 11. Puolentoista tunnin päästä lähettävää töihin. Tämä vähän töntä ruokkoa kulukkutorvassa tuossa. Ja näin se on. Tulipahan tämä käytyvä nämä postit nyt tässä. Postiosuus niin on nyt hoidettu.